Ja siirrytään illan pääotteluun. Toni Valtonen vastaan Jakob Löfstad. Tosiaan nyt sen jälkeen kun otteli Miika Mehmettiä vastaan, niin siirtynyt kevytraskaaseen ottelemaan. Se on poikistunut. Ja nyt saa vastaansa 16 vuoden ottelutaululta palaavan Jakob Striking Viking Löfstadin. Pitkä ottelija, pitkät raajat. Verrattain aika kokenut ottelija. Treenannut kovien jätkien kanssa. Ja todella tekninen ottelutyyli. Vastaan asettu vaikuttaa siihen ottelutyyliin hiukan. Tyrmäyksiin se ei nyt vaikuta suoranaisesti, mutta joutuu varomaan vähän enemmän. Varsinkin matossa niin kyynärpäitä pystyy aika hyvin hyödyntämään sellaisessa tilanteessa, missä ei välttämättä lyönneillä pysty vaikuttamaan. Ensimmäinen erä lähtee käyntiin. Noin, Löfstad. Hurjasti on Löfstadin pystyottelu parantunut sitten viime näkymän. Kyllä. Paljon käyttää tuota takajalkaa ja osuu sillä näköjään aika hyvinkin tuonne Valtosen etureiteen. Kovia lyöntejä. Valtonen ei tykkää torjua noita alapotkuja, saa nähdä kostautuuko se myöhemmin ottelussa. Ovelasti Löfstad vie mattoon. Yhdestä jalasta ohittaa puolgaardin suoraan. Ei ole ihan vielä päässyt ohi. Näköjään on vähän vielä kiinni siellä. Yllättävää, että Löfstad sai vietyä Tonin näin nopeasti. Noin helposti joo, se oli ehkä vähän yllätys. Taisi tulla sen puun takaa se alasvienti Tonille. Hyvin hakee polvea ristiin ja sieltä lipsattaa puolikaardista ohi. Ja polvea lantiolle ja suoraan mounttiin. Löfstad mountissa. Toni alla. Löfstad painaa Tonia naamasta alaspäin. Atuttavan näköisesti Löfstad kyllä pysyy tossa. Erittäin vahvat positiot Löfstadilla. Sieltä kyynärpäitä. Siinä tuomari muistuttaa Löfstadia siitä, että takaraivan alueella ja niistä on kiellettyä. Tuossa tilanteessa on tosi hieman vaikea lyödä kyynärpäälle, ilman että pikkasen hipaisee takaraivoon. Ja siinä tuomari taitaa konsultoida nytten, pyytää apua päätuomaripöydästä. Ja siinä ohjeistaa suoraan sanollisesti ottelijoita. Löfstad siis selässä, huukit sisällä, vahvan näköisesti pysyy siinä. Painaa hyvin lantiota alas. Tonin on todella vaikea päästä tuolta pois. Lähtee kääntymään kyljelleen. Todella hyvä positio. Kyllä. Löfstadilla ei päästä Tonia yhtään nousemaan sieltä ylös, vaan vetää saman tien suorasti ja yrittää päästä polville. Nimenomaan ja rauhallisesti, ei lähde rummuttaa. Rauhallisesti. Tossa noin antaa tilaa silloin kun Toni vähän siltaa ja päästään kääntymään. Siinä keskeyttääkö tuomari niskaan kohdistuneen lyönnin vuoksi kyllä. Sen takia hän taitaa antaa varoituksen nyt Löfstadille tuosta lyömisestä. Sinänsä kyllä hankala paikka, mutta tuomari toimii kyllä ihan oikein antaessaan varoituksen nyt Löfstadille pistämisestä takaraivan alueella. Tätä on ehkä tulevaisuudessa syytä tuomaripalaverissa enemmän tai sääntöpalaverissa enemmän kyllä painottaa että miten niitä saa käyttää. Ja taas niitä alapotkuja satelee. Löfstadilla pituusetu tossa. Hyvin lyö suora talle ja potkii takinmaista perään. Toisessa erässä ja kolmannessa varsinkin niin varmasti tekee tehtävänsä. Puhumattakaan huomi saamusta.
Ja sieltä taas suoraan lyöntejä alle sukeltaa. Erittäin hyvin pääsi niputtamaan jalat Tonilta taas. Kyllä. Niin oli hyvin vaikea enää puolustaa alasvientiä. Ja painaa Tonin häkkiä vasten taas tossa ja siellä on tosiaankin vaikea liikkua, ei pääse oikein liikkumaan. Toni punneltaa itsensä ylös, mutta Lövstad heitolla. Uchi Matala saa hienosti käännettyä alasvientiyrityksen omaksi heitokseen. Kyllä. Suoraan mounttiin ja oppikirjatyöskentelyä Lövstadilta erittäin hienoa jiu-jitsua. Todellakin osaa käyttää kaikki tilanteet hyväkseen. Rauhoittaa tilanteen taas. Rauhoittaa tilanteen selästä, huukit sisällä, kaivaa lyöntejä, mihinkään ei ole kiire. Yrittää saada puristukselle paikkaa tai aukkoa. Toni pitää erittäin tiukkaa suojausta, tuossa erittäin vaikea päästä lyömään puhtaasti, saatikaan hakemaan mitään kuristusta, kun pitää kumpaakin kättä tiukasti pään vierellä. Lövstad kääntää, tai Toni kääntää itsensä siitä. Oho, siinä Norimies hakee Ezekieliä ilman pukua. Aika hankala saada onnistumaan, mutta todella hankala saada, mutta yrittää kuitenkin. tekninen kaveri. Kyllä siinä on Toni pikkasen oleva happikortilla, mutta nyt saa avattua vähän puristusta. Hyvin Toni sitoo Lövstadia. Ehkä jalkaa pitäisi työstää enemmän niin, että sais painettua guardiin. Ja se oli ensimmäinen erä oli siinä. Se oli erittäin yksipuolinen erä. Toni joutui koville tuossa noin todella monta pahaa paikkaa. Saa nähdä mitä siellä kehäkulmassa juonitaan nyt seuraavan erän suunnitelmaksi. Erittäin vakuuttavaa esitystä Lövstadilta. Kyllä, ei hätäillä. Koko ajan silti tehdään töitä, mutta ei hätäillä, vaan painetaan rauhallisesti eteenpäin. Lövstad on voittanut hyvin monta suomalaista aiemmin. Hän on kuvistanut ihan ammattilaisdebyytissään Henrik Kankaan. Sen jälkeen on Jani Järvenpää voittanut puristuksella Finfightissa. Myöhemmin voittanut keskeytyksellä Tommi Heinosen sekä kolmiopuristuksella Markus Haukisaari. 4 suomalaista löytyy Lövstadin voittolistalta. Tuleeko tästä nyt 5. vielä perään? Se jää nähtäväksi. Yleisön kannustus on varmasti tarpeen tässä, kun toiseen erään lähdetään. Kyllä, ja saman tien Lövstad sisään ja... Toni hyökkää sisään ja lyö Lövstadin selälleen. Perusrintarintaa vasten pyyhkäisyllä saa Lövstad käännettyä Valtusen taas suoraan mounttiin. Hetken näytti hyvältä, mutta nopeasti toimi Norimies. Kyllä, ei hätääntynyt vaan. Otti tilaisuutta hyväkseen ja käänsi. Ja tässä näyttää olevan tiukasti. Erikoinen versio sivupuristuksesta kiinni. Kroppa on omalla puolella vastustajan käteen nähden. Saa nähdä saako se ei tiukalta näytä, mutta se voi todellakin tuntua tiukalta. Vaikea sanoa tästä tältä istumalta, että miltä se tuntuu, mutta tuossa näkyy hyvin, miten Lövstad vetää kummatkin jalat suoraksi, saa erittäin painavan näköisesti ton pitkän runkon siihen päälle. Kyllä. Erittäin vahvan näköinen sivupositio Lövstadilla. Kyllä. Ja samalla koko ajan yrittää kiristää puristusta. Ja kyllä. Toni Valtonen taputtaa tosta hieman yllättävän näköisestä positiosta, mutta